Yksi sellainen aspekti, joka ajattelin ottaa tässä esille, olisi sarjakuvan demokraattisuus välineenä. Mä olin aluksi toivonut, että jos toi Leif Pakkalainen olisi kanssa ehtinyt piipahtaa täällä, mutta Leif sanoi, että hän on niin kiinni tuolla maailmankylässä. Mutta Leif on siis tämmöistä pioneerityötä tehnyt World Comics-järjestön kanssa, jossa on kiertäneet ympäri maailmaa ja varsinkin tuolla sitten niin kuin köyhemmissä maissa kouluttamassa paikallisia niin kuin järjestöaktiiveja sarjakuvan käytössä, jossa sitten nämä paikalliset järjestöaktiivit tekee sitten niin kuin sarjakuvia ja sarjakuvien kautta niin kuin tiedotusta niistä omista kampanjoistaan, vaikka liittyen johonkin kolera-kampanjoihin tai AIDS-kampanjoihin tai perheväkivallan vastaisia kampanjoita tai mitä nyt milloinkin pidetään. Ja tämä on näissä hommissa koettu hirvittävän hyväksi juuri halpuutensa takia. Periaatteessa viime kädessä ei tarvita muuta kuin paperia, kynä ja mielellään vielä kopiokone, jotka kuitenkin löytyy sitten niin kuin köyhemmistäkin oloista aina. Ja niin kuin hienoja, oikeasti aika upeitakin sekä draamallisesti että graafisesti voidaan tehdä pelkästään näinkin helpoilla välineillä. Et mikä arvo nimenomaan välineen demokraattisuudella mielestäsi on? Silloin erinomaisen iso arvo just tässä maailmanlaajuisessa katsannossa. Meillä on tietysti voi unohtua se, että kaikkialla esimerkiksi ei ole sähköä. Tai puhumatta näitä laitteita, mitä teilläkin ja mullakin tässä on käsissämme. Tokihan sarjakuvaa helposti voidaan luoda näissäkin vehkeissä, kuten se perusvälineistö, minkä mainitsit, niin se tarkoittaa tämä halpuus myös sitä, että, ja siis se tavoitettavuus myös sitä, että päästään sellaisiin paikkoihin, tavoitetaan sellaisia ihmisryhmiä, mitkä muilla keinoin voisi olla vaikea tavoittaa. Tuossa mielessä kyllä, ja sitten tietysti demokratiaan liittyy toiminta, mikä mainitsit, että kaikki voi tehdä sitä. Toki on niin, että tällä on myös historia tällä demokratiakasvatuksella sarjakuvan kautta, että jo sellainen veli, joka on poistunut keskuudestamme, Paulo Freire, niin käytti sarjakuvaa lukemaan opettamisessa. Ja siinähän on toki tämä, että ei ihan kaikki vielä osaa lukeakaan tässä maailmassa, jolla kuva viestii tehokkaasti siinä, jos sitä vertaa sanaan. Joo, ja tätä kuvaahan on käytetty jo niin kuin, nimenomaan sarjakuvassa niin kuin lukutaidottomille tosi paljon, että jos ajatellaan tämä keskiaikaisia kirkkoja Suomessakin, niin maaseudulla ihmiset ei osanneet lukea ja Raamattu on ollut sillä tavalla saavuttamaton muille, niin sitten on näiden pyhimysten elämäntarina niin kuin piirretty sarjakuvina sinne kirkon seinille, että sitä kautta pystytään niin kuin saamaan sitä tietoa. Ja onhan esimerkiksi vaikka muinaisessa Egyptissä niin kuin vainajille piirretty papyrukselle niin kuin matkaopas sarjakuvana mukaan ja kainaloon, että löytyy sitten manallaan reitti. Mun mielestä tuo demokraattisuus liittyy tietysti myös siihen, että jos sulla on niin asiaa, haluat sanoa, mutta sä et osaa välttämättä sitä ilmaista kirjallisesti kauden viimeistelyllä tavalla, tai ei ole ehkä mahdollisesti välttämättä niin reittiä sellaiseen paikkaan, missä sä pystyt julkaisemaan jotakin, niin sarjakuva tarjoaa myös sille tekijälle sellaisen kanavan, joka on, niin kuin, että jos sä pystyt visuaalisesti kertomaan sen asian, niin sä pystyt ikään kuin sitten niin myös välittämään sitä viestiä eteenpäin, vaikka et pystyisi sitten kirjaa kirjoittamaan. Aivan. Eli sarjakuva-innostus on mun mielestä hirveän helppo myös jotenkin tappaa tai toisaalta rakentaa se kynnys kauhean korkeaksi, jos lähdetään ensin siitä, että niin kauhean esimerkit on hirveän fiinisti tehtyjä tai toisaalta niin kuin jotenkin lähdetään painottamaan sitä, että minkä näköinen tämä pöytä nyt on, osaanko piirtää tämän pöydän kunnolla. Kun mä itse taas koen, että sarjakuva on niin kuin ennen kaikkea se on kerrontaa, niin kuin tarinan kertomista ja sitten se väline siinä voi joustaa siis semmoisesta tikuukoista Gustav Doré-tyyppisiin viivaviritelmiin, mutta
ylipäänsä mun mielestä sarjakuva niin kuin mediana se on samaan aikaan, se on vähän petollisen helppo ja vaikea yhtä aikaa. Joo, mutta sitten tästä piirustustaidosta ja niin kuin demokraattisuudesta siitä, että onko joku taito tai sen puute niin kuin esteenä sen välineen saavutettavuudelle, niin ottaisin esimerkiksi noin, mitä monet autistilapset käyttää näitä piktokortteja. Ne on periaatteessa sarjakuvaruutuja, irrallisia sarjakuvaruutuja. Ne on siis tämmöisiä apuvälineitä, mitä autisteille tarjotaan, että on tämmöinen niin kansio, johon on jaettu erilaisia sanoja ja käsitteitä. Siinä on aina kuva ja usein sitten lukee vielä tekstillä, että mikä se on. Ja sitten myöskin sekä monet autistit että sitten esimerkiksi vaikeasti vammaiset saattaa kommunikoida sillä, että ne osoittelee sieltä tietyssä järjestyksessä niitä kuvia ja niille voidaan kertoa juttuja myös sillä, että laitetaan niitä kuvia tiettyyn järjestykseen. Sehän on sarjakuvaa, jossa ei kuitenkaan tarvitse osata itse edes piirtää. Mutta sitten toisaalta on tämmöinen toinen demokraattinen kysymys, että ne on patentoitu, ne on laminoituja yksittäisiä sarjakuvaruutuja, mutta ne on patentoitu ja ne on ilmeisesti aika kalliita. Et monissa pienemmissä kunnissa voi olla, että ei ole varaa hankkia kaikille tarvitseville perheille näitä apuvälineitä, vaikka periaatteessa se media, mikä se tarvittaisi, jos sitä osaamista tarvittaisi muuten, niin olisi vaan se kynä ja paperi. Täytyy mainita näitä piktoista. Mä oon itse kehitysvammaohjaajana aika paljonkin elämässäni. Ja perheen, jossa on autistisia lapsia ja käytetään näitä piktoja, niin usein siellä on myös syntynyt niin kuin sitten omia kuvia ja omaa kieltä. Eli se kuva kerrota meidän piktoilla on lähtenyt elää omaa elämäänsä ja se on kehittynyt sitten niin kuin myös tämmöisiä ruutuja, joita välttämättä kukaan muu ei ymmärrä kuin sen perheen kesken. Niin. Mä oon myös huomannut sen, että mä oon joskus teettänyt sitten sarjakuvia semmoisilla ryhmillä, missä on ollut joku, joka käyttää tällaisia, niin se on jännä huomata, että miten joku ihminen, joka näennäisesti voidaan ajatella, että sillä ei ole edellytyksiä kaikkiin samoihin juttuihin, että on vaikea niin kuin toimia ja tehdä, ei pysy kynä kädessä ollenkaan. Ja silti se väline voi olla niin luontaisesti tuttu, että ne pystyy tavallaan nopeammin tuottamaan sujuvaa sarjakuvakerrontaa kuin sitten terveet aikuiset. Mutta sarjakuva on niin kuin lähtökohtaisesti mun mielestä tuollaisten seiskaluokkalaisten kanssa, niin ensinnäkin sarjakuva ei ole mitenkään automaattisesti tuttu väline tai edes kiinnostava väline. Oppilaat ei mitenkään automaattisesti lue paljon sarjakuvaa, vaikka helposti ajatellaan, että nuoret niin tekis. Se voi olla hyvin vieraskin. Ja sitten taas kuitenkin se on samaan aikaan kauhean niin kuin mielekäs ja kiinnostava väline, että siinä on vähän niin kuin puolet. Joo. Toi on kiinnostava juttu toi, että äidinkielessä sarjakuva on yksi osa-alue siellä mukana. Mutta mä oon viime aikoina miettinyt aika paljon sitä, että minkä takia äidinkielen tunneilla piirretään sarjakuvaa. Minkä takia äidinkielen tunneilla ei erityisesti keskityttäisi lukemaan sarjakuvaa, ehkä niin kuin kirjoittamaan sarjakuvaa, käsikirjoittamaan. Minkä takia äidinkielen opettajan pitäisi osata, minkä takia hän ei välttämättä osaa, toki saattaa osata. Mutta että se se mikä siellä on siinä sarjakuva-ilmaisussa, siellä kuvan puolella erityislaaduista. Ja mä epäilen, että helposti niin kuin se, että sitä käytetään jotenkin samaan aikaan mä oon sitä mieltä, että sitä saa käyttää, sitten samaan aikaan mä oon sitä mieltä, että sitä pitäisi käyttää niin tietoisesti. Voisi ehkä käyttää pikemminkin äidinkielen tunnilla aikaa siihen, että luettaisiin erilaisia sarjakuvia ja niin mietittäisiin, että millä tavalla ne on kirjoitettu, kun että siellä nyt sitten keksittäisiin hahmoja, tehtäisiin sille tarina ja piirrettäisiin se. Joo. Mä nyt olen varmaan koko tämän aikana, kun mä oon opettanut yliopistossa kasvatustieteellä, niin kritisoinut aineperustaista koulua. Enkä mä nyt siitä halua enempää. Se on upea koulu ja se on varmaan maailman parasta semmoinen, mutta mietin vaan sitä, että paljonko siellä tosiaan jää sitten niiden oppiaineiden yli tai niistä riippumatta aikaa tai mahdollisuuksia sellaisen niin kuin todellisuuden hahmottamiselle. Siis, että me ei opita ainetta, vaan tätä maailmaa. Ja musta nyt sarjakuva on yksi sellainen väline, jossa voisi helposti kääntää nurinniskoin tämmöisen niin kuin oppiainepohjaisen ajattelutavan ja yrittää kaivella esiin tästä todellisuudesta jotain sellaista, mikä siellä on ajankohtaista tai kiinnostavaa tai tärkeää. Mutta siis musta
tämä tulkintataitokysymys justiin, että mitä missäkin oppiaineessa sitten tehdään, niin kyllä mä ajattelisin, että ihan todella merkittäviä asioita, mitä oppilaiden pitäisi ja aikuistenkin tietysti, niin on tämä maailman tulkinta. Että siis ei kaikkien tarvitse oppia niin kuin tekemään, vaan ennen kaikkea niiden pitää oppia tulkitsemaan ja analysoimaan. Ja entisestään haluaisin korostaa tämän, että ei lyhennettäisi ehkä niin liikaa vaikka sitä kuvaa, ja se meitä taito. Mutta että voitaisiin niin varioida sitä kuvamaailmaa ja ruveta niin miettimään, että mitä ne kuvat meille kertoo. Et siihenhän sarjakuva nyt on erinomaisen hyvä väline, koska siinä on myös sitä narraatiota. Niin ja toisaalta on niin monenlaista sarjakuvaa, joka voi kertoa niin monenlaisia eri asioita ja erilaisia tarinoita maailmasta, että musta tuntuu, että se voisi olla, enemmänkin mä nimenomaan haluaisin, että sarjakuva voisi olla välineenä muiden, siis kaiken näköisten eri oppisisältöjen opetuksissa, ehkä just sitä kautta, että olisi mukana sellaisia sarjakuvia, joissa se on, niin sen oppiaineen sisältö on siellä läsnä, että vaikka nyt jotain niin Ville Tietäväisen näkymättömiä käsiä voisi lukea yhteiskuntaopintunnilla ja niin päin pois. Niin, tiedän myös tapauksia, joissa sitten ala-asteluokalta on luetettu Asterixia ja sen jälkeen on niin kuin sitä kautta viety tähän kirjalliseen tekstiin ja näin edespäin. Ja silloin asia on alustettu jollain tavalla. Se on ihan sama, että onko nyt niin kuin historiallisesti faktoissa kiinni vai ei. Voiko jotain teemaa sarjakuvan avulla todellakin mennä syvälle siihen ja saavuttaa kenties jotain muuta, mitä ei esimerkiksi pelkällä tekstillä tai pelkällä kuvalla? Joissain ulkomaisissa oppilaitoksissa, joissa opetetaan sarjakuvaa ja kuvitusta, niin siellä käytetään sarjakuvaa mahdollisuutena, että voi tehdä opinnäytteitä niin kuin sarjakuvan avulla eri tavalla. Mä olen täysin vakuuttunut siitä, että se on mahdollista ja sellaisia sarjaksia taatusti on. Joo. Nuoret erityisesti on helposti hirveän konservatiivisia siitä, että minkälainen sarjakuva saa olla. Ja mä oon tuonut oppilaita tuohon sarjakuvanäyttelyyn tuossa niin ykköskerroksessa, niin yksi ja toistuvimpia kommentteja on se, että nämä on liian outoja. Nämä on liian omituisia nämä sarjakuvat, että sarjakuvan ei kuulu olla tällaista, että sarjakuvan täytyy olla jotenkin tietynlaista. Ihan tämmöinen niin perspektiivi. Mulla on niin se, että lapset nyt vaan kaikesta, mitä riippumatta, mitä voisi yrittää, niin jostain tuosta niin 8-vuotiaasta 16-vuotiaaksi on täysin niin kuin laumasielus ja konservatiivisia ja poikkeuksia varmaan 100 määrin, mutta jos ihan saa konkreettisen esimerkkinä ottaa vaikka lasten sarjakuvakilpailu, jos mä oon joskus ollut tuomaristossa, niissä vaan huomaa sen, että pienet lapset on helvetin luovia ja mielenkiintoisia ja siinä vaiheessa kun ne ajautuu kouluun, niin astuu kaikki rajoitteet, kaikki säännöt peliin ja ne ei vapaudu siitä kaikki ikinä, mutta niin kuin useimmat vasta aikuiset. Tuommoisten, jos edes silloin. Niin kuin teinien sarjat on ollut poikkeuksellisesti ihan masentavaa luettavaa. Mä luulen, että sillä on pitkälti tekemistä sellaisen ihan perus kehityspsykologisen tosiasian kanssa, että noin 10-11-vuotiaana ihmiset rupeaa vaatimaan niin kuin järjellisiä vastauksia, hyvin siis semmoisia niin kuin tiukkoja syitä siihen, miksi asiat ovat niin kuin ne ovat. Ja siinä vaiheessa olisi äärettömän tärkeää, että niillä olisi sellaista seuraa, joka pystyy saman aikaan tiukasti selittämään, että miksi asiat ovat niin kuin ovat, mutta ikään kuin säilyttämään sen mahdollisuuden, että siitä huolimatta vaikkapa kuvataide tai sarjakuva on sellainen leikkimisen niin kuin kenttä, jossa on paljon mahdollisuuksia, ettei tarvitse olla ihan niin kipokireellä kuitenkaan. Mä näen ehkä sarjakuvan mahdollisuudet tai sellaiset käyttämättömät mahdollisuudet jossain koulussa niin siinä, että se voisi olla sellainen apuväline. Just kun tässä aikaisemmin puhuttiin siitä autistien kanssa kommunikoinnista ja sitten tuosta oppimisvaikeuksista, esimerkiksi erilaisista hahmotusvaikeuksista ja muista. Mutta että mä en lähtisi niinku mitenkään, mä en ehkä kutsuisi sitä edes nimellä sarjakuvaa. Koska siis mä puhun nyt sillä kokemuksella, että kun mä oon opettanut tuolla noissa maailmansarjakuvan pajoissa ruohonjuurisarjakuva ihmisillä ei ole mitään kokemusta piirtämisestä, niin mitään. Jos oot jossain puskassa Afrikassa, niin ehkä oot kynän nähnyt joskus kiertokoulussa, mutta that's it. Ja jos ne ihmiset oppii piirtämään sellaisia sarjakuvia, joilla ne saa viestinsä läpi, niin kyllä mä nyt uskon, että suomalaisten koulutettujen, siis vähintäänkin niin ala- ja yläasteen käyneiden autistilasten vanhemmat myöskin pystyisi ehkä just sellaisia tikkuukkoja tuottamaan, joilla ne voi kommunikoida lastensa kanssa.
Tässä ollaan ikään kuin tämmöisen tutkimattoman taiteenlajin äärellä siinä mielessä, että meillä on niin valtavasti mahdollisuuksia joiden nimiä, ja joita on myös jäänyt tutkimatta. Että niistä ei ole vielä oikein kokemusta, tai jos on, niin niitä ei ole raportoitu. Että se tieto on vähän siinä käyttämättä hajallaan tuolla. Mä olin suunnitellut keskuksen opetussuunnitelmaa, joka on siis taiteen perusopetuksen opetussuunnitelma perusopetuksen perusteiden mukainen, mutta se olisi ikään kuin sarjakuvapainotteinen. Ja siinä ainakin niin kuin juuri törmää näihin ongelmiin, mistä Hanneke puhui siitä, että jos me ruvetaan tekemään keramiikkasarjakuvaa, niin onko se millään tavalla tarpeellista. Eli mä näkisin ainakin, että se sarjakuva ja kuvataide eroaa niin kuin taiteen muotoina toisesta niin paljon, että sinänsä niin kuin sarjakuvan opetussuunnitelma olisi niin kuin tarpeellinen ja perusteltu. Että sarjakuva niin kuin painottuu kuitenkin niin paljon enemmän siihen kerrontaan ja on kerronnan väline. Pitäisikö sarjakuvalla olla oma opetussuunnitelma esimerkiksi? Minun mielestäni kyllä pitäisi olla tämmöinen. Miksei, koska tanssilla semmoinen on, sanataiteella sellainen on. Arkkitehtuurilla on. Niin, kyllä. Visuaalisten taiteiden perusteella. Joo, siis mä oon samaa mieltä siitä, että sarjakuva varmasti ansaitsee kokonaan oman niin kuin perusopetus tai taiteen perusopetussuunnitelmansa. Ylipäänsä mun mielestä se, mitä Sarjakuvakeskuksella on tapahtunut sen jälkeen, kun se perustettiin, on hienolla tavalla nostanut sarjakuvan jotenkin semmoista näkyvyyttä, että siellä on jotain sellaista omaa, ettei se ole pelkästään vaan joku välinen niin kuin isommassa osa-alueessa, vaan että se on selkeästi jotenkin jollain tavalla ihan yksilöllisesti niin kuin kiinnostava mediamuoto. Keskuksen opetustoiminnasta. Keskus järjestää opetustalon ulkopuolella paljon eri puolilla Suomea tilattuja kursseja. Talon ulkopuolella tehdyt kurssit on usein myös integroituja muun muassa valistavaa sarjakuvaa. Keskuksen sisäiset kurssit, meillä on aikuisille iltakursseja ja sitten on lapsille ja nuorille tämmöinen ilmainen non-stop-kurssi, joka maanantaina voi tulla koska tahansa kuka tahansa, joka on jatkuva kurssi, jossa voi aina jatkaa seuraavaan vuodelle, eli opetus on siellä sinänsä yksilöllistä. Yleisesti vielä näistä keskuksen aikuisille suunnatuista kursseista, niin ne on tämmöisiä aika spesifejä kokeilevia kursseja, kuten esimerkiksi ruutukerrontaan. Meillä on myös kielikursseja, eli opi vaikkapa ranskaa sarjakuvan avulla. Myös niin kuin tavalliset ihmiset tulevat sinne ja ikäryhmä on hyvin niin kuin laaja. Eli jotkut uskaltautuu eläkkeellä tulemaan sarjakuvakursseille mukaan ja haluaa tehdä nimenomaan vaikkapa oman elämänkertaista sarjakuvaa ja haluaa sitten nimenomaan päiväkirjavälineen. Joo. Yritetään ensiksi saada tuo opetussuunnitelman keskukselle ja että joku virallinen taho sen hyväksyisi. Ja sen jälkeen varmaan voitaisiin alkaa enemmän keskustelemaan siitä, että nyt kun tämmöinenkin toimii, niin voisiko täällä olla oma opetussuunnitelma ja niin edelleen. Niin, eli tämmöinen pilottikokeilu pitäisi saada vedettyä läpi. Jos miettii, että mitä sarjakuvalle on tapahtunut viimeisen 10 vuoden aikana. Jo ilmankin kaikkea tätä. Niin, ja taideteollisuuskorkeakoulussa siinä on mun käsittääkseni tullut siis sarjakuvan erikoistumisopintomahdollisuus ja tämän tyyppisiä asioita, jotka liittyy niin kuin nimenomaan siihen koulutukseen. Ja sitten vähitellen näistä pienistä puroista kasvaa niin kuin jotain suurempaa. Olli hetken, mä oon ollut siis opetusministeriön yhteydessä, että kuinka tämän opetussuunnitelman kanssa edetään niin kuin sen käynnistämiseksi. Kauheasti höpötystä opetussuunnitelmasta ja ikään kuin mitään muuta ei maailmassa olisi kuin opetussuunnitelmia. Nyt mä huomaan niin, että ajatellaan näin, että valtio ja sitten sen opetushallinto on se keino, jolla me saadaan edistettyä sinne sarjakuvan asemaa jollain lailla, siis tässä formaalissa, muodollisessa koulutusjärjestelmässä. Sarjakuva ja kaikki muu tämän tyyppinen, niin sehän elää siis, se todella elää, mä vähän provosoin ehkä, mutta se elää kaikkialla muualla kuin koulussa. Et jos viet jonkun asian kouluun, niin voi tarkasti niin arvata, että miten sille käy. Sä sanoit, että kun viedään kouluun, niin se automaattisesti sitten tapetaan. Mutta se, että meillä olisi se sarjakuvan oma opsi, niin se toisi varmaan myöskin näille niin kuin esimerkiksi sarjakuvakeskukselle. Siellä on paljon, niin kuin, jotka harrastaa sit, niin kuin ihan vapaa-aikanaan lapsia ja nuoria koulun ulkopuolella, niin toisi myös sitä tiettyä yhtenäisyyttä ja johdonmukaisuutta. Joo. Tämä oli ehkä kommentti siihen, että miten
erilaisten mageiden ilmiöiden kanssa pitää olla varovainen, että kuinka paljon niitä haluaa institutionalisoida, vai haluatko ne pitää vähän undergroundina? Niin. Nyt mä puen tämän kasvatustieteiden yksikön johtajan ryhtiliivini päälle ja sanon tähän näin, että OPSI on tärkeä, mutta opettajan koulutus on myös keskeistä. Että jos se message saadaan sinne, missä nuoria opettajia lähtee kentälle töihinsä, niin sitä kauttakin se menee mukaan tuonne koulun käytäntöihin. Nyt kyllä koulu kuitenkin, te tiedätte sen itse, on aika vaikea kääntää ja siellä on paljon sellaista jurnutusta, mikä kuuluu elämään, mutta sitä onneksi on muuallakin sitä elämää kuin koulussa. Hey!